Ja sitten vielä runo, joka on täyttä asiaa. Sen nimi on Tyhjyys. Alussa tyhjyys suunnaton, ääretön, määrätön, rajaton tyhjyys. Tyhjä tyhjempi tyhjin, tyhmä tyhmempi poliitikko. Ylistetään tyhmyyttä aina ja ikuisesti. Aamen. Hiljaiset mielet, tyhjät ja äänettömät. Sitä ymmärrän mä en, kumpainen. Aivosoluni löi tyhjää. Tyhjyys löi takaisin. Päästäni mä ajatukset lakaisin. Pois. Vuorten taakse, kauas pois. Avaruuden avaruuteen. Tyhjään, äärettömään, mustaan, kylmään, pimeään. Sinne mä meen, sinne katoan, tyhjyyteen. Lintu nousee siivilleen. Se lentää suoraan siniseen mereen, jossa valaat uiskentelevat. Valaat, avaruusvalaat, avaruusravut ja rauskut. Kuinka mä niitä rakastankaan? Rauskuja erityisesti, sellainenhan kosti eläinkunnan puolesta ja pyrstön länsivaltaen surmasi Steve Irwin. Näin loit zombin irvakkaan lautalle roikkumaan. Nauroin, mä nauroin sen silmiä, tyhjiä, elottomia. Tyhjyys, mustuus. Avaruuden syvyydet, kauhut, ohjattomat. Kuinka pitkään tämä paperi jatkuu? Loppuisipa runo jo, kuuluisat viimeiset sanat. Ei ikuna. Tää on kuin ajan loputon halkeama. Enää 3 riviä jäljellä. Ei kun 2. 1. Ja sitten tyhjyys.